Hello, mon pakpa. Ja jälleen jatkuis tää Dop Delete One Part. Mä oon levulla 52, vaikka teitti sitä näin, niin tää on 52. Eli mitä hän piilottelee? Mua kiinnostaa, mitä täällä on. Okei, okay, tää on silleen, jäk! Kuka tuolla? Valvontakamera! Okei, okay. Nyt selviää, mikä vesiletku siellä on. No niin, hän kastelee kukkia, ei hän piilottele mitään. Turhaa te jaikkailette siellä, tyypit. Eli herra Hai on päässyt tähän peliin myös. No entäs mä... No sua ei voi kumittaa, mä kumitan... Minä kumitin herra Hain pois. Kuinka monella muuten alkoi tänään koulu? Tell me. Vissi aika monella, mitä mä luin kommenteista tossa pari päivää sitten. Mun pitää... No, pitäis mun kenties kumittaa sun pois, niin ei ainakaan ole kuuma. Okei. Mä tein heille avoauton, kyllä vai on. Eli toisin sanoen... Entäs mä otan sut pois? Minä otin nyö pois. No entäs mä kumitan nämä sorvet pois, niin me saadaan kaikki tästä kivat nyrkit täällä. Noin sitten väkisin. Eli mitä mä haluan täältä... No, tämän mä haluan pois, koska peukku ei kuulu kiipaperisakset. Mun pitää auttaa kilpikonnaa voittamaan. No, mä otan sun menopelin pois, okei? Okei. Mä kumitan sulta vaan ton pois! Eräi! Let them talk. No, ottakaa pois nämä älylaitteet. Oh, mitä? Mitä? Okei. Eli älylaitteet pitää ottaa pois. Mitä? Älylaitteet pitää ottaa pois. Niin mä menen tästä näin. Hush. No, hush. Mä luulin, että se on radio, mutta se onkin nettiboksi. Okei. No täällä on sitten, että sun pitää saada toi tyttö hämmästymään. No, mitä? Siis tää... Taikuri on antanut mulle todella likaisen kuvan itsestäänsä. Toi nainen näyttää siltä, että hän on tulessa. Mitä? Okei. Ai, se oli ratkaisu! Okei. Okay. Hän on vähän niinku arjassa. No sit täällä on, että kuinka monta juomaa? No niitä on 6. Joten... No toi on 6, joten ehkä mä kumitan tämän vaan pois. Entäs mä kuvitan nää... Miks mä voin kuvittaa sun ritsikat pois? What? Siis mä oon koko ajan tehnyt näin, game. Älkää nyt oikeesti. Eli mun pitää auttaa kilpikonnaa voittamaan jälleen. Mitä? Se on vesilätä. Kuoppa. Okei. Okay. Hän voitti taas. Hippi purei. Mun pitää pelastaa toi... Piiras. No, otetaan tuli pois. Noi, seivattu. Miksi se kirsikka... Et sä laita sitä kirsikkaa siihen, kun se on uunissa. Haloo, ihme, että se syttyy palamaan. Eli mun pitää... saada mun ääneni takaisin. Eli mun pitää varmaan kumittaa tää silta pois. Noin. Häh? Miksi... On niin, no nousu silta, I know, mutta mä mietin, että kun kumitin sen pois, niin miksi se nousi? Mitäs vaimo piilottelee? No, kissaa ei, täällä on joku, käsirautoja. Mut sinänsä jos sä et piilotellut ketään, kenen kanssa sä oot pettänyt sun miestä, niin mitä pahaa käsiraudoissa on? Entä sen tykkää leikkiä itsekseen? No sit täällä, että mikä ei ole oikein? Se on jompikumpi, kumpikampi, Kokeillaan vaikka... Mitä? Tähän meni joksikin... Aivan muuksi, miksi sen ei pitänyt mennä? No tämä sitten, koska tuo mitä äsken nähtiin... Tee tuota kulmaliikettä nyt! Let the hand on the right loose, ei tähän pitää hävitä. Sun pitää hävitä, no mä kummaan sut. Jos tuon pitää hävitä, niin miten... Sakset, mä teen sulle sakset. Noni, pilkun viilaaja! Hän hävisi. Eli mun pitää löytää aarre, onko se tuolla? Ei, onko se...
Mitä? What? Mä oon kumittanut joka paikan täällä. Mitä mä löydän sen? Mitä? Aa, niin me ei saatu mennä Karille, vaan meidän piti mennä tuonne. Okei. Okay. Eli mun pitää auttaa tätä luolamiestä saamaan PS5 päälle. Se tunneeko jollakin luolamiehellä on PS5 ja mulla ei oo. I'm so sad. Mut hän sai sen päälle. Yeah. Mun pitää tää pommi disarmata. No ehkä mä otan sitten tän poksahduksen pois, niin se ei räjähdä. Done. Samara Morgan on täällä taas. Mun pitää rauhoitella kissaa, eli nää oho! Samara Morganin kauhea todellisuus. Hän onkin mies. Eli mun pitää voittaa, kuka mä oon. Mikä väri mä oon? Tänne. Siis kumpi väri mä oon? Onks mä niinku kuka mä olen? Häh? Aa. Mä olin pyörylä. Ilmeisesti. Mun pitää pelastaa panda. No mä teen susta jääkarhun, niin mä pelastan sut. Tää. Siellä on herra Hai jälleen kerran. Raukka, hän on jäätynyt. Eli piiloudu vaaralta. No, easy. Mene koteloosi, dude. Whatever. Mitä mä näen? No, mä näen tällä hetkellä bikini-naisen, mutta nyt kun mä putsaan nää lasit, mä näen... No, miten se sanois? Se, ennen kuin mä kumitin, oli vähän niinku Instagram-todellisuus. No nyt kun mä kumitin lasit puhtaaksi, mä näen sen todellisen todellisuuden, you know. Eiku jaa, tää on törmäilyauto, ei törmäilyautoa tankata. Mun pitää löytää lyhyin reitti. Okei, jaa. Ei tämä ole lyhyin reitti. Done. Eli täällä on jotain nyt pielessä. Otetaan aurinko pois. Ehkä me otetaan näin. Noin. Mitä? Okei. Niin, kesä aivan. No täällä on sitten, mun pitää auttaa etsivää. Entäs... Mä ajattelinkin, että se on jotain pielessä. No sit täällä on, mun pitää poistaa kaikki. Okei, minä poistan ihan kaiken. Pitääks nääkin? Aa, toi tekstikin piti poistaa. Alright, kaikki on poistettu. No sit täällä on, mun pitää pelastaa Granny Crew. Mä olisin veikata, että mun pitää jotenkin... Anteeksi, mitä? Nähän on kitikättejä. Mitäs mun pitää auttaa? Pitääks mun tehdä mitä? Okei, no mä teen susta haba-haba-tjut-tjutin. Tai sitten mä otan nää painot pois, niin sun on helpompi elää. Ei. No entäs mä otan täältä yhdet? Aivan. Mä en huomannut, että niitä oli yksi enemmän. Mä en oikeesti huomannut, että siinä oli yksi enemmän toisella puolella. Mitä? Mä en oikeesti huomannut. Mun pitää löytää rappu, se on sulla. Mä arvasin, että se on sulla, koska sä oot pelikaani. Mun pitää solvata tämä. Joo, tästä tulee, mä tiedän mikä tästä tulee. I love you! Voinko mä tehdä sen? Ei, mä voin tehdä sen noin. Eli se on niinku I. Law. Niin se menee vaan näin. Näin. Tadaa! Mä oon nähnyt ton Instassa miljoona kertaa, että joku kirjoittaa toi ja sitten kun se avasi, niin... No mitä sä piilottelet? Katsotaanpas mitä sä piilottelet. Okei, eli sä piilottelet jäätäviä jalkakarvoja. Hihittelet sen. Kuka voisikaan arvata mitä hameen jalla on? Mun pitää löytää monumentti, no se on siinä. Ai, niitä olikin vähän enemmän. Niin, no tietenkin heitä on enemmän kuin vaan kaksi. Sitten se on heti räpsimässä joku Instaan kuvaa. Make them happy, no torakat pois! Okei, okay. Make them happy, torakat... Anteeksi, mitä? Mä otan teiltä puhelimen... Mut noi torakat! Miksi ne piti jättää sinne? Joo! No tällä kamelilla... Hetkonen... Siis mikä eläin sä oot? Mä luulin, että sä oot kameli, mutta sä oot ilmeisesti Siis kuka sä oot? Mä luulin, että se on kameli. Mut sä oot ilmeisesti lammas. Siis se voi olla lammas, alpakka,
se laama. Mut hei, oha mä kuolasin mun mikkiini. Moniskohan kerta tää on? Iivo. Mut joo, tää on level 88 ja oiskohan tää jakso tältä ratassa. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa painaa sitä peukkua, eli motimotia. Ja jos teillä on tili, kanava, mikäli ei, miksi ikinä haluttekaan sitä sanoa? Ja te saatte tilata, niin, ja ette ole tilannut, niin tilatkaa. Koska te ette missaa siitä mitään, te ette menetä mitään, se on ilmaista. Te painakaa tilausta, kelloa, niin te näette mun videoita, joita tulee pääosaisesti joka päivä. Ja tältä erää se olisi, moikkaa!